On, kyllä mä sanoin, että se miten paljon mä oon pyöritellyt näitä kuolintodistuksia, niin ne on lisääntynyt hirveän paljon siitä, kun mä aloitin työt, että niitä tulee koko ajan eteen tai niitä pyydetään. Ja sitten on paljon noita, just niitä syöpiä, niin ne on myös lisääntynyt tosi tosi paljon. Ja usein, jos mä oon muistanut katsoa, niin niillä on aina koronarokotteet. Ja pitäisi vielä katsoa varsinkin rintasyöpäpotilaalta, että onko niillä just siinä kädessä tai sillä puolella, mihin niillä on pistetty ne rokotteet. Joo, siis mä sanoin, että mä en ainakaan itse luottanut niin kuin yhtään, enkä mä kuuntelisi niin kuin lääkäriä, vaan mä yritän aina itse hoitaa itteni, jos on joku tilanne, mutta kun harvoin tämmöisiä tulee, kun on vaan pysyy terveenä, kun niin kuin huolehtii omasta kropasta, mutta kun ei ihmiset enää huolehdi niiden kropasta, vaan ne syö kaikkea GMO-paskaa. Toki kaikkea me ei voida vaikuttaa. Tai no voidaan me tietyllä tavalla itse asiassa. Aina voi kasvattaa oman kasvimaan. Mutta joo, ihmiset ei liiku enää ja ne vaan on puhelimella ja syö miten sattuu. Ja ottaa kaiken maailman piikit, niin ihan varmaan sairastuu. Kaikki tuommoiset verisuonisydänsairaudet, ne on myös lisääntynyt tosi, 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 tosi paljon. Ja mä oon katsonut joskus töissä niitä koronarokotteita, että mitä ne pitää sisällään. Joskushan niissä ei ollut sitä sisällysluetteloa, mikä ihan sairasta. Mutta sitten jossain vaiheessa niihin tuli, ja se itse asiassa pitää sisällään kolesterolia. Niin miksi joku rokote pitää sisällään kolesterolia on todella, todella erikoista. Ja sitten kaikilla on nyt just se verisuoni, niin kuin sydänsairaus. Ja siihen sitten lääkärit heti kirjoittaa niin kuin kolesterolilääkkeitä, vaikka se ei välttämättä vaan asia, että kolesteroli nousee. Siis mä sanon oikeasti, mä en ole koskaan nähnyt, että näin paljon kuolee ihmisiin. Siis ihan oikeasti mun työkaverin äiti löydettiin yhtäkkiä kuolleena kotoa ilman mitään syytä. Ja sitten se oli mun läheisen työkaverin sisko, niin hänet löydettiin yhtäkkiä kotoa kuolleena. Ja ei mitään semmoisia ennakko-oireita tai viitteitä. Hänellä oli tosi hyvät veriarvot ja kaikki EKG ja kaikki noi tutkimustulokset. Että se on lisääntynyt tosi tosi paljon. Meillä on niin kuin tuolla terveysasemalla niin noiden työntekijöiden sukulaisia kuollut tosi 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 paljon oikeasti niin kuin nyt tässä tämän vuoden aikana erityisesti. Nyt viimeisin oli se, kun mun motsi kertoi, että se oli nähnyt yhden naapurin, joka polttaa tupakkaa. Sitten mun motsi sanoi sille, että hei, että eikö toi aika vuonna polttaa tupakkaa. No sitten se naapuri sanoi, että no joo, että se on, mutta hänellä on stressiä, koska hänen mies ei pysty enää kävelemään sen takia, kun hän otti koronarokotteet, niin sen jälkeen hänelle tapahtui jalkoihin jotain, että hän ei pysty enää kävelemään ollenkaan. Ja samalla myös mun entisen parhaan ystävän äidillä, että hän ei ole enää työkykyinen, koska hänellä on jotain ongelmia, mä en tiedä sen tarkemmin, mutta ei pysty kävelemään, ei mitään semmoista. Niin, ja sitten myös mun hyvällä ystävällä, yhden naapurilla, joka on joku 50-vuotias, niin hän ja hänen mies sairastui samaan aikaan syöpään. Tälle mun naapurille tuli siis rintasyöpä ja hänen miehelle tuli eturauhassyöpä. No sitten hän oli silleen, että joo, että mistäköhän se voisi johtua, mä sanoin ihan suoraan. Se, niin, että sulla on ne koronarokotteet, että nehän on niistä rokotteista. No sitten hän sanoi, että niin joo, että hän epäilikin vähän semmoista. Mutta sitten meni viikko, niin sitten hän sanoi, että joo, että hän kyllä miettii, että hän voisi kysyä tuolta sairaalasta, jos ne voisi rokottaa sen miehen. Mä olisin, että onko sä tosissas, älä helvetti tee sitä. Että se voi olla, että olette nyt jo ihan tuhoon tuomittuja, kun teillä on kaksi rokotetta, mutta älä nyt helvetti mene ottaa kolmatta. Äläkä pyydä sitä sillä sun miehellä, koska se on pahin, mitä sä voit tehdä.